Tämänkertainen joulukalenteripostaus tulee videon merkeissä ja suoraan meidän olohuoneesta, johon on joulua tuotu vähän valoilla ja tyynyillä ja tietysti kynttilöillä. Ja sitten täältä sohvalta löytyy myös eräs joulun ihme, Horatio. Horatio, näytäks sä vähän tänne näin? Siellä on, herkutellaan vähän herkkutikuilla sohvalla. Ja jääkö et sinne herkuttelemaan? Mennään kattoo päivän pääkohdetta, eli piparkakkutaloa, jonka mun ystävät koristeli tyttöjen joulussa. Mä en itse ole mikään piparkakkutalon väkertäjä ja on kyllä enemmän kuin ylpeä tästä mun ystävien aikaansaannoksesta. Itse on kyllä paistanut nämä palat, jotka herra Longfield piirsi. Elikkä jonkun verran on omaakin käden jälkeen mukana. Eikö aika upea? Siinä on tämmönen pieni eteinen ja sit sisällä on ledituikkuja, jotka tuo aika kivaa tunnelmaa sitten, kun olohuoneessa ei ole valoja. Kuuset on pihalla. Tietysti nyt ei tarkenna. Ei tarkenna. Nyt tarkensi. Ei tarkentanut. Ja tää on tässä nyt paraati paikalla meidän olohuoneessa, että sitä pääsee jokainen kylään tulevakin ihailemaan. Ja itse kun ollaan tossa sohvalla ilta-aikaan, tällä hetkellä katsotaan muuten Star Wars-leffoja putkeen, niin voidaan ihailla tätä. Laitaisi vähän valoja pois, niin näkyy miten se loistaa sitten ilman valoja. Ehkä maailman kaunein piparkakkutalo. Söpöin ainakin, joka tietysti sopii tänne meille. Sitten kurkataan, kaikki kuitenkin haluaa nähdä vaan oikeasti Horatioa, niin kurkataan nyt pikkuprinssiin. Vielä laitetaan vähän valoa ja katsotaan tänne sohvalle, mitä täällä on tapahtunut. Herkkutikku on ainakin syöty, siinä ei kauaa. Tällä kaverilla nokka tuhise. Heippa! Höpsö! Heippa! Lähetäksä kaikille lukijoille terveisiä? Jouluterveisiä! Niin. Noniin. Ei ole muuta tässä joulukalenteriluukussa. Me jäädään tänne sohvalle ihmettelemään meidän ihanaa. Mikä tää nyt oli? Piparkakkutalo. Oikein hyvää joulun odotusta.